No, tytöt. Mikä sai teidät lähtemään mukaan innolla kesäyritystoimintaan? Se, että ei ollut kesää tai jotain, kun ei saanut oikein muualla, niin tämän kautta pääsee niin helposti, niin tuli sitten sinne. Se on totta. Se on. No, eipähän siihen ole mitään lisää. Sen takia, kun ei kesätöitä saa helposti, niin jotain tekemistä kesällä. Joo, se on hyvä. No, mitä teidän piti ottaa huomioon, kun te perustitte sen yrityksen? No, ei paljon mitään. Oliko mitään lupia? No siis on, just kun nyt pitää valittua siihen Suomen 4H-yrityshommeliin, niin sen kautta tulee kaikki nämä luvat, että sitten pitää vaan sopimukset kirjoittaa ja sit se on siinä. Joo. No, kiinnostaako teitä oman yrityksen pyörittäminen sitten tulevaisuudessa? No, en mä nyt tiedä, kun tietää, että siinä aikamoinen paperiralli aina ennen sitä on. Ja tää nyt on lukenut noita juttuja, kun tyypit perustaa yrityksen. Aika kova homma. En tiedä, olisiko siinä. En kyllä itse varmaan lähde siihen. Jees. No, millä tavalla te levitätte tietoa Muurmen alueelle siitä teidän yrityksestä? Flyerit. Silleen, ne on kuitenkin catchyä, kun tämäkin on silleen aika pieni paikka, mihin me niinku niitä jaellaan. Että tämä Muurmen keskusta ja Isolahti, niin Tani asuu Isolahdessa, niin se levittelee sinne ja mä voin levitellä täällä miten haluan. Sitten tietty jossain Facebookissa pientä ilmuksesta silleen tuttava piiri, että tämmöistä on tullut. Se on hyvä. Se on hyvä. No, mikä sai sut lähtemään mukaan tohon kesäkahvilaan? Mä muistin lähteä mukaan. En mä tiedä, me ollaan monta vuotta Akin kanssa niin pyöritty innolassa erilaista toimintaa. Ja tänä kesänä tauttiin vähän jotain erilaisempaa toimintaa. Ja sitten tuo meidän innolahja ja Satu ehdotti, että kahvila. Ja sitten me mietittiin hetken aikaa, että no pitäisikö lähteä. Ja me kumminkin tultiin siihen päätöksi, että lähdetään sitten kokeilemaan tämä kahvilauraa ja katsotaan sitten, että miten menestytään, että toivottavasti menestytään hyvin siinäkin puolella. Mitä teidän pitää ottaa huomioon, kun te perustitte sitä? No meidän pitää ottaa huomioon ensinnäkin se, että se tilaa, että mistä me saadaan tilaa ja sitten kun me oltiin se tilaa saatu, että mikä sen tilan kunto on ja että miltä se näyttää sisältäpäin. Ja sitten meidän pitää ottaa huomioon, että koska kahvila, niin meidän pitää omata hygieniapassit, niin meidän pitää käydä tekemässä hygieniapassikokeet, että se on sinne passit. Ja sitten meidän piti en mä tiedä. Ei muuta pitää ottaa huomioon. No niin. No kiinnostaako tulevaisuudessa oma yritys? Kyllä. Käyn aina mielessä, että olisi sekin vaan jossain vaiheessa omaa yritystä pyörittää tulevaisuudessakin. Sitten joskus, kun on oma alan paperit saanut käteen, niin ehkä sitten tuonne oma alan puolelle enemmänkin yritystoimintaa. Miten te markkinoitte tätä teidän tapahtumaa kuin kahvilaa? Miten me markkinointiin? Ihan aikana me käytiin grafiipöytää painamassa meille julisteet ja levitellään niitä ympäri Muuramea ja Keljonkangasta ja Säykkiä ja Kinkkomaata, just noita lähialueita, missä se meidän kahvila on. Ja sitten Facebook-ryhmä otetaan käyttöön, missä markkinoidaan siitä. Ja sitten vaan kaikkialla mahdollisessa, missä pystyy noita käsiflyereita jakamaan ihmisille, niin käydään jakelemassa ja näin. Jees. Moi, mä oon Juuso ja mä tulin tänne Muurmeen kunnan kesätöiden kautta. Morjesta. Mä oon Eetu ja mä tulin tänne Osuuspankin kautta kesätöihin. Muistakaas, aina Hiekkarinteen tanssilavalla tanssien yhteydessä on nuorten kahvila. Ja nyt lauantaina Rock saapuu Muurmeen. Ei tämä parempi.